No niin, terve vaan kaikille katsojille, minä olen Pottuks ja mulla on tämmönen nopea asia. Eli siis minun veli ja hänen bändi on osallistunut tämmöiseen johonkin ihme skabaan, missä niinku pitää saada nyt videolle mahdollisimman monta vuotta ja eli siis mä niinku nyt ensimmäisen kerran, varmaan ikinä, pyydän niinku teitä supaajia auttamaan minua, tai no minun veljeen. Eli käytte sillä sivulla, linkki on varmaan tässä näytöllä jossain niinku tässä, tai tuolla, eli siis käytte siellä ja katsotte sen videon vaikka ja voteette sitten sitä, siinä on vote-nappi jossain. Ja niillä on muistaakseni joku voitto, että ne voi saada rahaa siitä ja se varmaan auttaisi aika paljon niitä, minä en tiedä niiden bändiasioista, mutta kuitenkin, se varmaan auttaisi niitä aika paljon, eli kiitos jos käytte siellä kaikki, ei mulla mitään enempää ole, että käykää siellä voteemassa sitä ja katsomassa se ja sitten vaikka kirjoittakaa tähän kommentteihin, mitä mieltä olitte siitä itse niin kun, videosta. Että se on semmoista vähän heavy-tyylisempää, tai se on heviä, tai heviä. Se on heviä, mutta joo, kiitos kuitenkin, jos käytte siellä ja katsotte siellä voteette sitä. Elikkä joo, eipä mulla muuta oikeastaan ollutkaan, elikkä nähdään sitten seuraavassa videossa, elikkä heipä, hei.